Mä olen Eeva Päivärinta ja tuossa jo äsken kerroin, että mulla on toki äärimmäisen pitkä tie täällä vanhuspalveluissa. Ja ikäihmisten palvelut on oikeastaan ja hoitaminen, huoltaminen sekä sosiaali- että terveydenhuollon puolella on niitä mun työkenttiäni ollut. Tällä hetkellä mä oon eläkkeellä, mutta teen sitten eläkkeellä jonkun verran töitä ja on nyt sitten NHG:lle tehnyt tuolla lähinnä nyt Pirkanmaalla sitten tässä ikäneuvohankkeessa, joka on siis pirkanmaalainen kaapuhanke, eli STM:n rahoittama kehittämishanke. Mutta nyt me ollaan kuultu tässä ansiokkaasti kyselyn pohjalta se, että missä me ollaan tänään vanhuspalveluissa ja minkälaiset asiat on noussut eteen ja esiin ja minkälaiset on haasteita. Mutta mun tehtäväni on kulkea teidän kanssa pieni aikamatka. Ja palataan tähän kuntoutussuunnitelmaan tai kuntoutumisen edellytysten luomiseen osana sitten tätä palvelua ja hoitamista. Ja toisaalta me voidaan katsoa sitäkin, että miten vahvasti kuntoutumisen niin kuin odotteet kuntoutumisen edellytyksille asiakkaille tai kuntouttavan työn ja kuntoutuksen mukaanotto on ollut jo pitkällä aikavälillä. Eli tuossa seinällä minusta sanottiin jotain semmoista hyvin oleellista. Kuntoutustyö saattaa olla jotain sellaista, johon laitetaan niin isot odotukset, että todellakaan se arkityössä tehty työ, se ei tunnistu kuntoutumisen edellytyksiksi sitten sen asiakasihmisen elämässä. Mietitään tätä, että mitä tälle asialle voidaan tehdä ja mitä sille jo tehdään. Mutta lähdetään liikkeelle. Ei mennä kauemmaksi kuin 2000-luvun taitteeseen. Hannes Manninen on varsin laittamattomasti sanonut, että siitä on lähdettävä, että tähän on tultu. Kun tätä seminaaria suunniteltiin, Rauhan kanssa mietittiin sitä, että toisaalta voisi olla vaikkapa helpottavaa tehdä kehittämistyötä ja hoitotyötä tänä päivänä, kun hiukan aikaa tarkastellaan sitä, että mistä on tultu, mitä on tapahtunut, minkälaisia päätöksiä on tehty. Ja toisaalta tuossa tämän aamupäivän ensimmäisessä luennossa Matti ja Harriet nosti tämän ohjauksen tasot esiin, niin katsotaan hiukan näitä ohjauksen tasoja. Kotihoito ja kotona asuminen, sen ensisijaistaminen on ollut tavoitteena jo kansanterveyslain 1970-luvun alusta lähtien. Eli tässäkin on semmoinen pitkä historia. Sinne asti emme toki mene, mutta tarkastellaan tätä kotona asumisen tai keskustelua kotona asumisesta, mikä on koti, kenen katseella me katsotaan ja kenen ääntä me kuullaan. Eli kerrataan ja mietitään hiukan eri näkökulmista samoja asioita, missä tänään ollaan pohdittu. Sitten mennään siihen asiakasohjaukseen, neuvontaan. Siihenkin Harriet viittasi omassa puheenvuorossansa, niin käydään sieltä kaapomaailmasta sitä läpi. Ja sitten vielä palataan siihen varsinaiseen kysymykseen. Mutta lähdetään sinne 2000-luvun alkupuolelle. Tämä on aikaa, jolloin toiset laatusuositukset oli sitten täsmennetty ja julkaistu. Ja tuolloin täällä valtionhallinnon tasolla, eli STM, joka on siellä laatusuositusten takana, ja sen aikainen Stakes tuotti sitten pohjatietoa, ja oli mukana sitten toteuttamassa asioita ja viemässä asioita käytännön tasolla sitten siellä valtionhallinnon suunnittelussa ja toteutuksessa eteenpäin. Tuolloin puhuttiin paljon tiedolla ohjauksesta ja tiedolla johtamisesta. Tuolloin kuntien itsenäisyys ja kuntien omat mahdollisuudet vaikuttaa palveluihinsa ja palvelujen laatuun ja palvelujen muotoon. Silloin käytiin voimakasta keskustelua tästä näkökulmasta. Laatusuosituksia lähdettiin tekemään yhdenvertaisten palvelujen tueksi ja
yhdenvertaisten palvelujen varmistamiseksi, laadun varmistamiseksi. Jotkut teistä muistaa, että tuolloinkin puhuttiin vanhuspalvelujen tilasta paljon. Oli ne 5 naista valtakunnassa, jotka kiersivät noita hoitolaitoksia ja tekivät havaintojaan. Ja näitä oppaita, mihin nyt viittaan, hoito- ja palvelusuunnitelmaopas tuolla 2002, jonka kirjoittamista koordinoitiin ja kirjoitettiin sitten Riitta Haverisen kanssa. Siinä oli laaja osallistujakunta. Niin näitä oppaita tehtiin avaamaan laatusuosituksia ja tukemaan hyvän vanhusten tai ikäihmisten. Silloin käytiin kovasti keskustelua, minkälaisia käsitteitä pitää käyttää, niin tukemaan hyvää hoitoa ja palveluja. Eli tässä oli se valtakunnan tason ohjaus, jonka tavoitteena oli tukea sitä käytännön työtä, jota ihmiset kunnissa ja kentillä tekivät ikäihmisten palveluissa. Silloin etsittiin hyvin vahvasti itsemääräämisoikeutta, mistä tänäänkin on puhuttu, mutta toisaalta tuolloin vielä sitten me puhuttiin kyllä paljon ja tässä oppaassakin kirjoitettiin siitä itsemääräämisen tarpeesta ja ihmisen itsensä huomioimisen ja omien mielipiteiden huomioimisen tarpeesta, mutta me kuitenkin sitten tarjottiin olemassa olevasta palveluvalikosta palvelut. Pikkuhiljaa palvelukriteereistä tuli poissulkevia, vaikka ne alun alkaen palvelukriteerit oli tarkoitus turvata sitä yhdenvertaista palvelua. Sitä, että suunnilleen samankaltaisessa elämäntilanteessa eri puolilla Suomea ihmiset saisivat noin suunnilleen samanlaiset palvelut. Mutta pikkuhiljaa, kun palveluista oli pulaa silloinkin, niin kriteerit lähti etääntymään asiakkaasta ja ne alettiin kokea tämmöisenä rajoittavana. Katsottiin, että ei liian hyväkuntoisena pääse palveluihin ja palveluja annettiin tarpeeseen ja harkinnanvaraisesti. Eli meidän kieli oli hyvin semmoista rajaavaa vielä silloin, vaikka periaatteessa meillä oli semmoinen hyvää etsivä. Kyllä me ihan ihmisten parasta haimme, mutta jostain syystä se tapa toimia ei vielä sitten toteuttanut sitä, eikä se kieli. Meillä oli tuolloin 2000-luvun alkupuolella näitä laitoksista avoon prosesseja eri puolilla Suomea. Laitosvaltaista rakennetta haluttiin purkaa, mutta me puhuttiin kyllä kotihoidon merkityksestä, mutta toivo pantiin asumispalvelujen kehittämiseen. Ja kun muistatte, että asumispalvelut muun kuin kunnan omana tuotantona oli edullisempia kunnalle, siinä oli ne ihan nämä maksujärjestelmät takana, niin asumispalvelujen kehittäminen ja ennen kaikkea sitten erilaiset ympärivuorokautiset hoitoyksiköt, ryhmäkodit, valtasalaa. Ja täytyy sanoa, että tuolloin 2000-luvun alkupuolella niin erilaiset ympärivuorokautiset hoitokodit, meillä oli paljon aika pieniäkin yksiköitä, meillä oli vaihtelua kohtuullisen paljon. Ja tässä kohti me ollaan ikään kuin nyt sitten ryhmäkodeissa ja tavoissa toimia, niin lähdetty ikään kuin tuottamaan sitä samantyyppistä, siis asumisrakenteita ja sitten myöskin toimintatapoja. Teissä on monia, jotka on elänyt tätä aikaa. Ja tässä telkkarissakin tuli semmoinen tasemummot yhtenä iltana, niin tasemummot veivät minun ajatukseni näihin muistoihin. Se, että laitoshoidosta haluttiin eroon, niin kyllä siinä edelleenkin tänä päivänä on ja tuolloinkin, niin haluttiin vahvistaa sitä asiakkaiden ja asukkaiden omaa yksityistä erilaista. Haluttiin päästä semmoisesta yhdenmukaisesta vanhuskäsityksestä pois. Ja siinä mielessä tietysti, kun Harriet tuossa aamupäivällä puhui siitä, kun oli ne monta lääkäriä tekemässä näitä yksilöllisiä morfiinireseptejä,
niin siellä taustalla oli tämmöinen ajatus, että ihmiset olisivat niin yksilöllisiä, että lääkehoidot ja kaikki lähtisi todella sieltä ihmisen kanssa yhdessä tehdystä suunnittelusta, eikä semmoisesta esimerkiksi laitoksen seiniin liittyneistä tavoista toimia, jota meillä kuitenkin siellä pitkässä juoksussa oli syntynyt. Silloin haettiin vanhuspalveluissa silloin 2000-luvun alkupuolella nimenomaan sosiaali- ja terveyspalvelujen integraatiota. Ja erityisen vahvasti haettiin kuntoutuksen integraatiota vanhustyöhön. Tästä puhuttiin paljon ja tästä tehtiin ihan oma oppaansakin. Meille lähti kehittyyn käsitteet gerontologinen hoitotyö. Sitä ennen kaikkea oli Jyväskylässä Riitta-Liisa Heikkinen professori vei eteenpäin. Meillä kirjoitettiin kirja Vanhustyö. Se oli Simo Koskinen, Leena Aalto, Sinikka Hakonen ja Päivä Rinta. Ja tällä kirjan nimelläkin haettiin jo semmoista erityistä vanhustyötä, sitä gerontologista geriatrista. Silloin puhuttiin paljon kotikuntoutuksesta, mutta taas tosiasiassa me kehitettiin kuntouttavia jaksoja ja nimenomaan nyt sitten sinne palvelutaloihin. Meillä on ollut paljon semmoista, että me ollaan niin kuin haluttu ja puhuttu virallisesti toista, mutta kun pitkässä juoksussa tarkastellaan, niin me ollaan tehty vähän toista. Eli nyt taas sitten ne valtiovallan ohjaus ja se kuntien itsemääräämisoikeus ja se arjen yritykset vastata ikääntyvän väestön tarpeisiin, niin ne ei ole kulkenut ihan strategisessa linjauksessa. Ja tässä samaan aikaan sitten, kun puhuttiin hoito- ja palvelusuunnitelman tekemisestä asiakkaalle yksilöllisesti asiakirjaksi, joka integroi erilaiset tarpeet ja tuo uudenlaisen palvelukulttuurin, niin toisaalta semmoinen palvelujen eriytyminen lähti ja ammattikuntalähtöisyys valtasi hyvin voimakkaasti alaa. Ja tässä mä näkisin tämän, mihin täällä on viitattu, että tämä asiakassuunnitelmien määrä kasvoi. Lähdettiin kehittämään kuin ammattikuntapohjaisia suunnitelmia. Ja se yhteinen suunnitelma, jota silloin palvelu- ja hoitosuunnitelma oppaassa haluttiin tukea, niin se jäi taka-alalle. Ja tässä kohti minusta niin kuin palvelujen pirstoutuminen, mistä nyt esimerkiksi Kaapo-asiakirjassa puhutaan, niin on lähtenyt ja nämä hoitosuunnitelmien, palvelusuunnitelmien, erilaisten suunnitelmien monilaisuus. Ja nyt meillä ei ollut rakenteellista koordinaatiota, ei täällä valtionhallinnon tasolla, mutta myöskään sitten meidän kunnissa se koordinaatio ei ollut vahvaa. Ja tuolla 2010-lukua se varmasti oli, kun sitten STM:ssä lähti liikkeelle kehittämistyö tietenkin sieltä kentältä saadun palautteen mukaan ja lähdettiin hakemaan tämmöistä yhtä suunnitelmaa. Eli tultiin tänne asiakassuunnitelman juurille. En tiedä, kuinka moni teistä on ollut sitten myöhemmin THL vetämässä tämmöistä kohti yksi suunnitelmaa hankkeessa mukana. Se teki useana vuonna hyviä seminaareja, paljon hyvää työtä. Ja siitä mä ajattelisin, että tämmöinen asiakassuunnitelma-ajattelu, mistä meillä nyt on jo hyvää kokemusta, niin se on lähtenyt liikkeelle. Mutta sitten se koti ja kotihoito, joka nyt on lähtenyt sitten viime vuosina minusta kehittymään ehkä niin kuin laaja-alaisemmin ja asiakastarpeista lähtevämmäksi, kun aikaisemmin sillä kuitenkin on ollut vahva perinne sieltä niin kuin ylhäältä tulevan ohjauksen kautta. Me puhutaan paljon kotihoidosta. Mutta jos asiakkaan näkökulmasta katsotaan sitä kotihoitoa ja lähdin sitä miettimään, niin palvelut kotona, kotiin tuotettuna, kotoa käyden, yön tai useamman yli viipyä ja kotiin palaten. Asiakkaan näkökulmasta, kun mietitään sitä kotona tapahtuvaa hoitoa, ja sitten mennäänkin sinne viranomaispuheeseen tai mediapuheeseen kotihoidosta.
tässä tulee minusta näkyväksi se, että kun asiakkaan näkökulmasta katsotaan, niin se sen koordinoivan elementin puuttuminen tekee sen pirstaleisuuden. Ja toisaalta ehkä sitten korostuu ne eri ammattiryhmien tekemät traditio. Olisiko täällä yksi semmoinen, että me ei olla löydetty sitä kuntouttavaa ajattelua niin, että me oltaisiin yhdessä jaettu se todellisuus, vaan aina sen mukaan, kenen katseella katsotaan, kenen asemasta päin katsotaan, niin nämä asiat näyttää erilaisilta. Ja nimenomaan asiakkaan näkökulmasta, niin ne asioiden moninaisuus, palvelujen moninaisuus ja kirjo tulee näkyväksi. Mä ajattelisin, että kotihoito ei kuvaa palvelukokonaisuutta. Se on tapa organisoida ja tuottaa palvelut. Eli se on hyvin tämmöinen organisaatiolähtöinen ajattelu, joka ei sinänsä avaa ihmisen elämään erilaisia mahdollisuuksia. Asunnottomuusohjelmassa on sanottu kauniisti, että jokaisella ihmisellä on oikeus kotiin, nimeen ovessa, avaimeen ja omaan rauhaan. Tämä on minusta semmoinen merkittävä asia. Ikäihmisten kohdalla me puhumme yksinäisyydestä, tappavasta yksinäisyydestä. Ja kuitenkin omassa kodissa on pyrkimys omaan rauhaan, tasapainoiseen, hyvään oloon. Se on se kotona asumisen ydin. Ja toisaalta sitten taas, kun katsotaan tätä mennyttä sieltä 2000-luvulta tänne niin kieli on muuttunut. Itse mä olen sitä mieltä, että kielellä on äärimmäisen iso merkitys. Merkitys siitä, minkälaisen tulevaisuuden me vanhustyössä luomme ja minkälainen se on meille tänään. Tänään kun mä oon istunut aamupäivän täällä seminaarissa, niin aika moneen kysymykseen, jota täällä on esitetty, niin mun tekisi mieli vastata, että CGA. Se on vanha, 30-luvulla kehitetty asia. Se on ajattelumalli, ei nyt siis uusi mittari, vaan ajattelumalli, jonka me voisimme omaksua yhteisenä tässä maassa ja löytää tavan hahmottaa ihminen kokonaisuutena. CGA, se sanotaan, että se on kokonaisvaltainen, moniammatillinen, geriatrinen ja gerontologinen, ammattilaisen omaksuma, ratkaisukeskeinen ajattelumalli ja työväline. Ajatelkaas, kuinka monta määritettä siinä on. Siinä on kaikki ne sanat, jotka on meille tänään muodikkaita. Ja sen ajattelumallin ohjaamana kootaan sekä tarvittava että olemassa oleva ajantasainen tieto. Siis olemassa oleva tieto ja asiakasta haastatellen, havaintoja tehden, tarvittava tieto laaja-alaisesti. Tässä Kaapo-hankkeessa, joka on Pirkanmaalla ikäneuvohanke, niin oikeastaan mulla semmoinen heureikka ajatus, kun joskus vielä syntyy tässä työmaailmassa, niin on ollut se, että jollain lailla siinä kehittämistyössä, jossa osana tämä CGA:kin on ollut, niin on auennut se, että minkä takia on niin merkityksellistä, että se lääkärin ja lääketieteellisen avun ja harkinnan mahdollisuus on oikea-aikaisesti meidän iäkkäillä ihmisillä. Mä oon elänyt ajan, jolloin on puhuttu medikalisaatiosta väsymiseen saakka, ja itse olen määrittynyt pitkälle sosiaalipuolen kautta, niin me ollaan käyty tätä keskustelua. Mutta tämä mun heureikkani liittyy siihen, että hyvänä aika. Että silloin kun ihmisellä on kaikki ne asiat parhaassa mahdollisessa kunnossa, minkä geriatrinen osaaminen, lääketieteen osaaminen voi aikaan saada. Tehdään kunnon tutkimukset, määritellään löydösten vaikea-asteisuus ja löydöksiin puututaan heti. Silloin saadaan ihmisille elinvoimaa ja mahdollisuuksia elämää mahdollisimman toimintakykyisenä ja täysipainoisena.
Siis tämä ei ole medikalisaatiota, vaan tämä on ihmisen voimavarojen palauttamista parhaaseen mahdolliseen kuntoon. CGA:sta mä näytän teille hetken päästä kuvan. Mutta vielä CGA on havaitun toimintakyvyn muutosten syiden selvittämiseen kehitetty. Laaja-alainen, moniammatillinen, systemaattinen ja ratkaisukeskeinen arviointimenetelmä. Eli se on työväline, jonka kautta me voisimme terävöittää otetta ja löytää jopa sen vastauksia siihen kuntoutusasiaan. Nyt kun lähdette tätä kuvaa katsomaan, niin katsokaa siitä keskeltä sitä sinistä aluetta ensin. Nämä aineistot on sitten käytettävissä, että jos teitä kiinnostaa, niin näitä voisitte todella miettiä tätä asiaa. Ei tämä niin monimutkaista eikä vaikeaa, miltä tämä äkkiä saattaa näyttää. Pyritään elämänlaatuun. Ja elämänlaatua varten meillä on paljon tietoa. Ja se, millä kaikella mennään, kuullaan kumppanuudessa koetun terveyden kautta ympäristövaikutuksiin. Eli täältä löytyy esimerkiksi Eino Heikkisen toimintakykykäsite, jossa toimintakyky suhteutetaan aina olemassa olevaan ympäristöön tai Jyrki Jyrkämän toimijuuskäsitteeseen. Täältä löytyy Lauri Rauhalan ihmiskäsitys. Jos katsotte niin noita neliskanttisia taustoja. Sieltä lähtee omat kyvyt ja voimavarat, asuinolosuhteet ja tullaan ihan sitten lääkitykseen ja sinne kliiniseen statukseen. Ja jos ajattelette, että tämän tyyppinen rakennelma on meidän mielissämme, kun me haastattelemme ja kokoamme tietoa asiakkaista, sitä oikeata tietoa, minkä merkityksestä me ollaan nyt aamupäivällä kuultu varsin merkittävästi ja hyviä esityksiä, niin olisiko meillä mahdollisuus valtakunnassa tulla siihen tilanteeseen, että se tieto, jota me kootaan, niin olisi vertailukelpoista, se olisi kehittämistyöhön taustalle tietoa, mutta se olisi ennen kaikkea sitten meidän iäkkäiden ihmisten mahdollisuus saada apu oikea-aikaisesti ja oikeassa kohdassa sitä omaa elämäntilannettansa. Jos teitä kiinnostaa tämä, niin mä toivon, että pysähdytte tätä miettimään. Tästä on tehty opinnäytetyö tässä nyt sitten siellä Pirkanmaan ikäneuvohankkeen rinnalla, tehdyn kehitystyön rinnalla, tavoitteena eheä asiakaspolku. Ja Kaapo-hankehan on ajateltu sillä lailla, että asiakasohjaus, johon kohta tulen, niin se olisi siellä palvelujen järjestämisen puolella. Ja sitten palvelutuotanto olisi hyvin monenlainen, se liittyy tähän tänä päivänä tähän sote-ajatteluun. Tämmöistä rakennetta ei toki CGA tarvitse, mutta jos tämänkaltainen rakenne on, niin tässä olisi erinomainen tapa niin, että siellä kotihoidossa työskentelevä esimerkiksi sairaanhoitaja tai lähihoitaja, kuntoutusammattilainen, mitä kulloinkin asiakas tarvitsee, niin kokoaa sen tiedon ja tuo asiakasohjaajalle, jolloin se olisi asiakas- ja palvelusuunnitelman taustana. Eli olisi hyvin yhtenäinen käsitys, pohjatieto asiakkaasta niin siellä palveluja järjestävällä puolella kuin palvelut toteuttavalla puolella. Jos voisin tehdä toisin jotakin omassa työelämässäni, niin tässä on yksi asia, jota olisin Tampereella aikanani tilaajapäällikkönä vienyt eteenpäin yhteistyössä meidän kotihoitoa tuottavien organisaatioiden ja niissä työskentelevien ihmisten kanssa. Olisin rakentanut tiiviimpää yhteistyötä palvelutuotannon ja asiakasohjauksen välillä, mutta ei ollut tätä tietoa eikä oivallusta silloin. Tämä on nyt sitten tässä ikäneuvon myötä viime
lukukaudella, kevätkaudella syntynyttä tietoa. Et näin se vanhallakin ihmisillä kumuloituu tietoja, ja kun asioita pohditaan, mietitään ja puhutaan yhdessä, niin se kehitys kehittyy. Ja hyvin pitkälle tämä CGA-asia, joka oli minulle täysin outo, kun kuulin siitä ensimmäisen kerran tuossa hankkeessa, niin on avannut portteja. Ja mennään eteenpäin. Nyt tämä CGA kulkee täällä mukana. Tämä kuva on sieltä Pirkanmaan ikäneuvohankkeesta. Ja tässä on nyt sitten se CGA:n asiakassuunnitelman tai palvelusuunnitelman ja asiakassuunnitelman liittyminen tähän asiakkaan palvelukenttään. Ja täällä missä on, tämä on vähän nyt niin kuin mikä tahansa raja-asia, että kun mennään alamäkeen, niin se on niin kuin tehokkaampaa ja tiiviimpää. Eli täällä on paljon asiakkaita täällä leveässä päässä. Ja nyt semmoinen asia, joka on myöskin mulle opinkappale tässä ikäneuvossa. Meidän pitää paljon enemmän oppia käyttämään yleistä viestintää, neuvontaa ja ohjausta, jos me aiotaan auttaa ihmisiä näissä valinnoissa ja tässä kommunikaatiossa, dialogissa ja kumppanuudessa, josta me ollaan tänään puhuttu. Eli siellä Pirkanmaalla on kehitetty tämmöistä lähitoritoimintaa, joka on kuntakohtaista. Ja se on yksi osa tätä neuvontaa ja ohjausta, mutta myöskin ihan yleinen viestintä. Se, että ei ikääntyminen niin kauhean paha asia ole. Ja jos sitten tulee elämäntilanne, jossa toista me tarvitaan, niin me olemme toisiamme varten. Eli meidän pitäisi sitä kieltä muuttaa ja koko ajan niin kuin etsiä ratkaisuja siihen. Tuo hoitotahtohan on yksi tämmöinen, jos jotain sattuu. Ja hoitotahtokin on ahdistanut ihan äärettömän paljon ihmisiä aikanansa. Mutta kun siitä on riittävästi puhuttu, niin siitä on tullut jo jopa osalle ihmisistä täysin luonnollinen asia. Samaten kuin ne edunvalvonnan hakijat ja kanssakulkijat, mistä edellisessä tai siinä juristin esityksessä kuultiin. Ja silloin kun lähdetään tämmöisestä yleisestä neuvonnasta ja ohjauksesta, vastataan esimerkiksi lähitorilla niihin kysymyksiin nopeasti, mitkä nousevat ensimmäisenä ihmisille mieleen siitä, että mitä mun pitäisi tehdä, että mä pystyisin täällä kodissani asumaan. Tässä on se iso muutos. Silloin vielä 2000-luvun alkupuolella me haluttiin palvelujen piiriin vaan ne, jotka todella tarvii. Tänä päivänä meidän pitäisi osata, niin kuin Matti sanoi tuossa aamun esityksessä, ihmisten tarpeet ja toiveet. Heti olla vastaamassa, kertomassa, auttamassa ihmisiä ajattelemaan omaa elämäntilannettansa ja tulevaisuutta. Meidän pitäisi kaatua tulevaisuuteen kaikessa siinä neuvonnassa ja ohjauksessa, mitä me teemme. Palveluja ja apua pitäisi löytyä. Silloin, jos leskeydyttyäni painun murheen alhoon ja syvyyksiin, jos minulla on toimintakykyä jäljellä, niin sieltä lähitorilta pitäisi löytää mulle aktiivista tekemistä. Korvaavia rooleja, mitä mä olen menettänyt. Tai jos mä sitten olen siellä paljon apua tarvitsevana ihmisenä, jos mä muistan, jos mä elän äitini kaltaisen pitkän vanhuuden, mutta jos se muisti ja kognitio säilyy, niin silloin mä tarvin ihan erilaisia asioita. Mä voisin asua jopa siellä kotonani, jos mä sitten elän anoppini kaltaisen vanhuuden, jossa muisti jätti jo kohtuullisen varhaisessa vaiheessa ja elämä lähti menemään sinne omaan historiaan ja lapsuuteen. Jopa niin, että sitä tulen tekemistä, jota lapsuudessa ja nuoruudessa anoppini oli tarvinnut, niin hän harrasti sitä sitten myöhäisessä vanhuudessa. Huomaatte, että silloin tarvitaan kovin erilaisia asioita, vaikka kysymys oli suunnilleen samanikäisistä vanhoista naisista.
Ja näin meidän pitäisi löytää sen CGA-ajattelun avulla, sen kehikon avulla näitä erilaisia asioita. Ja silloin myöskin se, milloin me tutustutaan asiakkaaseen äärimmäisen tarkasti ja tehdään esimerkiksi ensimmäinen CGA-arvion kautta, kootaan kaikki olemassa oleva tieto, niin se tulisikin tapahtua hyvin varhaisessa vaiheessa suhteessa siihen, mitä nyt tehdään hoito- ja palvelusuunnitelmaa. Päästäisikö me silloin lähemmäksi sitä ehkäisevää työtä, sitä kuntoutumisen edellytysten luomista ja sitä sosiaalisen elämänlaadun kuntoutumisen ajatteluun? Nythän meillä valitettavasti edelleenkin ihan kokemuksen pohjalta aktiivinen kuntoutus iäkkään ihmisen kohdalla alkaa usein silloin, kun hän on menettänyt eniten. Edelleenkin näin tapahtuu, kun olen seurannut sekä läheisieni että entisiä työkavereitani ja elämänkulkua, jota he ovat eläneet. Eli asiakasstrategia ja asiakassegmentointi, mistä tuolla aamupäivällä puhuttiin, ne on äärettömän tärkeitä, mutta niiden pitäisi lähteä elämään siellä arjessa niin, että meillä olisi se kuntoutumisen strategia, siis ne kuntoutumisen edellytysten lähtökohdat juuri tässä meidän kunnassa, meidän alueella, meidän arkipäivässä ja meidän maakunnassa. Ja sitten meidän pitäisi isoissa väestöpohjissa, mitä kohti siellä maakuntia sitten mennään, niin oppia löytämään ne asiakasryhmät, jotka hyötyvät näistä asioista, tunnistaa palveluja. Mutta ennen kaikkea se, että oppia keskustelemaan. Asiakasohjaajat mun kokemukseni mukaan siellä Tampereella olivat se porukka, jotka havaitsivat kaikkein ensimmäisenä semmoisia orastavia palvelutarpeita ihmisillä, joihin me ei osattu palvelujärjestelmässä palvelutuotannossa vastata. Eli iäkkäät ihmiset eivät todellakaan ole samanlaisia ja ajan kuluessa myöskään meidän palvelut semmoisina, kun ne on kerran otettu käyttöön, niin ne eivät palvele loputtomiin. Sieltä putoaa pois asioita, mutta ennen kaikkea sinne tulee uusia asioita, uudenlaisia palveluja. Ja siksi mä itse olen kyllä sitä mieltä, että meidän pitäisi päästä semmoiseen toimivaan monituottajamalliin, jossa siis kaikki osaaminen, mitä Suomen maasta löytyy iäkkäiden palvelujen kehittämisessä, niin otetaan käyttöön. Ja nyt ei tässä kaupallistumisen huumassa, tämän keskustelun huumassa, mitä nyt voimakkaasti käydään, niin ei unohdeta järjestöjen ja kolmannen sektorin tuottamia palveluja ja niiden kehittämistä. Koska siellä on sitten paljon sitä, jota me tarvitaan, kun me lähdetään painottamaan sinne ennaltaehkäisevän työn puolelle. Ja silloin, kun me puhutaan kumppanuudesta, kanssakäymisestä, elämänlaadusta. Ja toisaalta sitten me tarvitaan niitä raskaita palveluja. Ja palvelujen tuottamista sinne kotiin, joka on keskeinen edelleenkin. Nämäkin kuvat on löydettävissä sieltä ikäneuvon sivuilta. Asiakassuunnitelma mahdollisuutena. Siis nyt asiakassuunnitelmahan on se uusi käsite, tai on se nyt jo jonkun verran ollut, mutta se on nyt tullut matkaan mukaan tässä sote-keskustelussa. Ja sillä haluttiin korvata nämä kaikki monet ammattiryhmäkohtaiset, palveluryhmäkohtaiset suunnitelmat. Tuolla Sastamalassa silloin, kun on tehty ikäneuvosuunnittelupaperia, niin on jo tuossa vaiheessa sanottu, että palvelutarpeeseen vastaaminen, eli asiakassuunnitelman edellytys on, että neuvonta ja asiakasohjaus toimivat hyvin.
Tällähän me haastetaan asiakkaamme, annetaan asiakkaille ääni. Ja palveluneuvonnan ja asiakasohjauksen selvittäminen. Yhdenvertainen palvelutarpeen arvio, mistä on puhuttu. Analysoitu palvelutarpeen arvioinnin perusteella kohdennettu oikea-aikaiset palvelut. Ne on niitä asioita. Mutta ennen kaikkea selkeät siirtymät asiakkuudesta toiseen. Eli nyt tullaan eheään hoitopolkuun. Esimerkiksi kotiuttaminen. Itse lähtisin yhdistämään kotiutustiimit ja kotiutushoitajat asiakasohjaukseen. Tekemään niistä kokonaisuuksia. Tuolloin kun istuin vielä vallannappulan päällä, ei tämäkään asia minulle ollut selkiytynyt. Tämä on näitä myöhempien aikojen viisauksia. Ja toivoisin, että te, joilla on nyt sitten valta ja voima siellä arjessa kunnissa, niin lähtekää miettimään tätä. Mä luulisin, että silloin meillä olisi nämä eheät hoitopolut, eli nämä siirtymät. Ja silloin ne asiakas- ja hoitosuunnitelmat ja ennen kaikkea asiakassuunnitelmiin saataisiin se kokonaisuus kuvattua. Edelleenkin tiedolla ohjaus on tärkeää. Mutta nyt tänään on erityisen voimakkaasti noussut yhteisen tietopohjan ja ratkaisukeskeisyyden merkitys. Asiakkaan oma valinta ja ääni. Eli se viesti siitä, että tässä minä viranomaisena tai ammatti-ihmisenä olen sinua varten. Siis me ei enää anneta harkinnanvaraisia palveluja, se meidän kieli, vaan olen sinua varten, sinun kanssasi kuljen ja yhdessä tehdään. Tämä on myöskin sieltä Pirkanmaan ikäneuvosta tullut vahva viesti. Lähitori, joka jo mainitsin aikaisemmin, niin se voisi olla tämmöisen ohjauksen ja neuvonnan yksikkö. Pirkanmaalla näitä lähitoreja taitaa olla melkein joka kunnassa, jotka osallistuvat ikäneuvoon. Niitä vahvasti kehitetään. Ja se, että lähitori on paljon enemmän kuin palvelukeskus tai neuvontapiste. Se on todella yhdessä kokemista, yhdessä tekemistä. Ja paljon on niitä esimerkkejä, jolloin palveluja kysymään tullut henkilö on tullutkin hetken päästä tai löytänyt itsensä uuden toimintaryhmän vetäjänä. Eli siellä tapahtuu tätä toisenlaista rooliutumista, toisenlaista aktivointia kuin palvelujen piiriin tuleminen. Mutta toisaalta sieltä saa sitten helposti sitä siivousapua, jos sitä tarvitaan. Siinä mä kokosin näitä keskeisiä asioita. Viestintä, ohjaus, neuvonta, asiakasohjaus. Sitten tulee ihmisiä töissänsä, asiakasohjaajat, palvelukoordinaattorit, omatyöntekijät. Ja se työväline on asiakassuunnitelma ja yhteisen ajattelupohjan kokoaminen. Voisi olla vaikka CGA. Mutta tässäkin huomaatte, että käsitteitä ja kirjavuutta on paljon. Ja sen takia olisi tietysti hyvä, että me löydettäisiin yhteisesti yhdessä jaetut keskeiset käsitteet. Tampereella ja Pirkanmaalla on voitu jo todeta, kiitos, tämmöistä se on, me tarvitaan toisiamme. Kiitoksia. Voidaan jo kertoa siitä, että kun neuvontaa on siellä lähitoreilla esimerkiksi ja ohjausta on annettu, niin sillä on selkeitä kustannuksia alentavia tekijöitä. Eli ihmiset ottavat haltuunsa asioita, jotka aikaisemmin on johtanut palvelukysyntään ja nämä palvelut on ollut kunnan rahoittamia, siis verovaroilla rahoitettuja. Ja kun ihmiset on ottanut asioita ja elämänsä haltuunsa, niin tätä palvelutarvetta ei välttämättä ole syntynyt. He ovat tulleet etsimään apua ja tukea yksinäisyyteen kotiin ja heistä on tullut shakkikerhon vetäjiä. Siis tämän tyyppistä edelleenkin meillä on kohtuullisen paljon. Ja toivoisinkin, että meillä olisi mahdollisuus vielä
Kaapun ja ikäneuvon aikana, ennen kaikkea näissä RAI-seminaareissa, jatkossakin sitten pohtia näitä kysymyksiä, että miten me löydetään näistä hyvistä toimintamalleista kustannustehokkaita, niitä asioita, joilla me pystytään ottamaan kustannusrakenteita haltuun. Kun mä olin ensimmäisiä kertoja koulutettavana ammattiini, niin semmoinenkin aika on ollut, kun sosiaali- ja terveyspalvelujen kustannuksista puhuminen oli vähän syntinen juttu. Koska jotenkin ajateltiin, että me tehtiin niin hienoa työtä, että sitä ei voinut rahalla mitata. Se tuntuu nyt ihan hassulta, mutta että edelleenkin on tämän tyyppistä ajattelua olemassa. Mutta nyt esimerkiksi ikäneuvotyössä niin on kerta toisensa jälkeen päästy toteamaan se, että hyvillä valinnoilla asiakkaat mukaan ottaen ohjauksella, neuvonnalla ja oikea-aikaisilla palveluilla, kuntoutuksella, niin pystytään saamaan kustannuksia haltuun. Saadaan laatua ja kustannuksia. Ja jos sitten tätä kuljettua tietä nyt sitten vedettäisiin vähän yhteen. Ajatellaan, se palvelu- ja hoitosuunnitelma oli käsite siellä 2000-luvun alussa. Nyt meillä on tulossa asiakassuunnitelma käsitteeksi. Me ollaan tultu palveluorientaatiosta, organisaatio- ja asiantuntijalähtöisyydestä poispäin. Kuultiin äskettäin noita tuloksia. Mutta se, että mitä on koko päivän kysytty, että millä me varmistetaan asiakkaan todellinen kuuleminen ja vaikutusmahdollisuus omiin valintoihinsa. Itse mä vastaisin aika pitkälle, että siellä hyvin varhaisessa vaiheessa, kun päästään ohjauksen ja neuvonnan ja kysymysten pariin, niin oikeilla kysymyksillä voitaisiin näitä asioita auttaa. Itse näkisin tänä päivänä, että se asiakkaiden toiveiden täyttäminen, toiveiden kuuleminen, omien ajatusten kuuleminen siitä, miten he haluavat järjestää asiansa, niin se on sitä kustannustehokasta ja laadukasta toimintaa. Mutta se, mitä tänä päivänäkin olen monen kertaan miettinyt siellä salin puolella istuessani, on vertaiskehittäminen, oppiminen, hyvien käytäntöjen hyväksyminen kehittämistyön lähtökohdiksi. Tänään kyllä olen miettinyt, että mistä ihmeestä, millä ihmeellä me voitaisiin levittää niitä hyviä käytäntöjä, hakea niistä ratkaisuja. Esimerkiksi Tampereella on tehty, Lauri Seinälä ja Jaakko Valvanne on kuvannut sen, on tuolla Kuntaliiton raportissa tämmöinen HOTKE-hanke, jossa on etsitty vastauksia näihin kysymyksiin, joita esimerkiksi Harrietin esityksessä tuli esille, että miten löydetään oikea-aikaiset palvelut. Ja meillä on ääretön määrä teillä itse kullakin semmoisia asioita, joilla te olisitte voineet auttaa minua työelämässä. Ja jotka nyt vaihtamalla vois viedä työelämää eteenpäin. Mutta sitten ihan sinne tänne valtionhallinnon suuntaan. Yhteinen käsitteistö, asiakassuunnitelman aseman ja sisällön hyväksyminen, asiakaslähtöinen tiedonkoonti, esimerkiksi RAI, yhteisen ajattelu- ja toimintamallimme CGA:n, kaikkien käyttöön kaikkialla. Me yhdessä, ilman erottavia kunta- ja maakuntarajoja. Eli me tarvittaisiin näitä yhteisiä käsitteitä, yhteisiä tapoja toimia, yhteisiä ajattelumalleja, joissa me vahvistuttaisiin. Minusta yksi suuria hetkiä siellä viimeisen työelämäni vaiheessa siellä Pirkanmaan ikäneuvossa oli se, kun työryhmä 1, joka oli tämmöinen valtavan suuri työryhmä, jossa vaihtui kerta toisensa jälkeen osallistujat. Se oli kaikki kunnat edustettuna ja erilaisia ammattiryhmiä paljon. Me jotenkin jossakin vaiheessa yhdessä todettiin, että hyvänen aika, tässä salissa istuu valtava määrä osaamista. Kunnat on maksanut meille palkan, kunnat on
meidän yksittäisten ihmisten hyvinvoinnista huolehtinut hyvin. Mutta samalla me ollaan oltu kuntien kultaisissa häkissä. Me ei ole jaettu osaamistamme, eikä niin kuin tajuttu, että meillähän se osaaminen on. Ja niin me päätettiin nostaa se kultainen häkki pois ja lähteä asiantuntijoina tekemään yhteistyötä. Ja se on ollut yksi mun suuri elämykseni, saada suurryhmä toimimaan ja tehdä tai olla mukana toimivassa suurryhmässä, joka tekee yhdessä. Ja sillä lailla tietysti tässä olisi hyvä kiittänyt kaikkia ikäneuvolaisia ja pirkanmaalaisia ja sitten tietysti STM ja THL, että Kaapo antoi siihen mahdollisuuden. Eli kaikesta näistä me saadaan, nyt on se suuri asia edessä, miten me päästään tästä eteenpäin, kun hanke päättyy ja isot asiat ja kehittäminen kehittyisi edelleen. Mut yhdessä. Kiitos Eeva. Ja katsotaan, onko sinne viestiseinälle tullut semmoinen, mitä voisi Eeva sitten kommentoida. Juuri sitä ajattelin, että jospa sinne olisi joku jotakin heittänyt. No, täällä on tämmöinen osin ehkä retorinen kysymys, mutta varmasti toimii pohdinnan pohjalla. Ja tästähän tässä on ollut puhekin paljon. Eli kun asukkaat päästessään ympärivuorokautiseen hoivaan ovat pääsääntöisesti palliatiivisessa elämänvaiheessa, eikö kuntoutus ole arjen jokapäiväisissä valinnoissa? Pyrimmekö tukemaan ja löytämään päivittäin olemassa olevat voimavarat? Pääseekö asukas osalliseksi omaan elämäänsä ja otetaanko hänet kumppaniksi arkipäivän valintoihin tukien päätöksenteon taitoa? Nousiko täältä innokkaita käsiä, haluatteko kommentoida? Näin mä ajattelisin. Mä olen niin vanha ja paljon nähnyt, niin joskus aikanaansa sopimusvuori, oliko se ry vai säätiö, tuotti semmoista yhteisöllistä hoitoa. Siellä toteutui tämä asia parhaalla mahdollisella tavalla. Eli kyllä se niin on, että niin huonokuntoinen ihminen ei ole, etteikö hän voisi olla osallinen omassa elämässänsä. Se on meillä taitokysymys ja sitten me on puhuttu siitä kiireestä ja siitä arjesta, mikä meidät kohtaa, että se ei ole helppo juttu. Mä uskon, että noin on sopimusvuoressa ja monessa muussa paikassa. Siis se arjen kuntoutumista edistävä tai toimintakykyä tukeva hoitamisen työ, hoitamisen tapa, ihan on sitä arjen todellisuutta. Nyt se haaste on, miten tehdään näkyväksi se, että se on jossakin parempaa kuin jossakin muualla. Jossakin onnistutaan siinä. Ihmisillä on parempi olla siinä omassa elämässään. He saavat niitä mahdollisuuksia tehdä itse päätöksiä, niin kuin Sanna tuossa aikaisemmin puhui. Ja toisissa paikoissa, vaikka niin kirjoitetaan, vastataan vaikkapa siihen Hannan kyselyyn, että kyllä meillä se kuntoutumisen suunnitelma on osa sitä hoito- ja palvelusuunnitelmaa, niin sitten kuitenkaan kaikkien asiakkaiden ja kaikkien asukkaiden kokemus ei ole se sama. Miten tehdään näkyväksi se, että ei me kaikki olla yhtä hyviä ja jotkut onnistuu. Ja sitten olisi niitä, että miten seurataan niitä, jotka todella onnistui. Miten tehdään se sitten eläväksi todellisuudeksi ja otetaan osaksi niitä. Se on haaste. Ja mulla on mä asetan aika paljon toivoa siihen, että kun ruvetaan kirjaamaan niitä tavoitteita, asiakkaan omia tavoitteita. Sekin oli yksi asia, jota siinä Hannan kyselyssä, tai siis siinä vanhuspalvelujen tilakyselyssä on kysytty, ja jota kysytään RAI-välineissä nykyisellä. Asiakkaan itse asettamia tavoitteita, ja tarkistetaan, onko ne saavutettu. Siinä ruvetaan näkemään eroja, että
löytyy tästä maasta sekä kotihoidon tekijöitä että ympärivuorokautisen hoidon tekijöitä, joista on hyvä lähteä ottamaan mallia. Juuri tuolla tavalla. Se tekeminen on siinä asiakkaan arjessa tekemistä. Kyllä, tässä on haastetta. Vielä olisi mahdollisuus, on aikaa yhdelle kysymykselle, kommentille sieltä salinkin puolelta, että nouseeko kättä? Hei, olen Rita Oinas tuolta Pohjois-Pohjanmaalta, muutosagentti ja tässä kärkihankkeessa tietenkin vahvasti mukana. Ja ensinnäkin haluan kiittää Eeva Päivärintaa. Se tuli kokemuksen syvällä rintaäänellä. Oikein mielenkiintoista oli nähdä, mihin olit päätynyt tässä sitten ajatuksissasi. Ja haluaisin nostaa sieltä vielä sen, minkä kanssa painitaan paljonkin vielä tänä päivänä. Ehkä tälle salille on aika itsestään selvää, että tämmöinen laaja-alainen kokonaisvaltainen arviointi on niin kuin hyväksi ja näin täytyy tehdä. Mutta se, että onko tämä kustannus vaikuttavaa katsoa näin laaja-alaisesti, siinä varmaan se oikea-aikaisuus on yksi näkökulma ja elementti. Mutta ymmärsin, että vahvasti nostit tämmöisen moniammatillisen arvioinnin merkityksen. Mutta onko se kustannus vaikuttavaa? Mitä tähän haluaisit sanoa? Mä oikeastaan menisin tuohon, mitä Matti sanoi. Se käsitys, mikä mulla on vahvistunut nyt tässä ikäneuvohankkeen myötä, ja kun on saanut seurata esimerkiksi lähitorien arviointia ja vaikuttavuuden arviointia, mitä Tampereella on tehty, niin aika usein se kustannusvaikuttavuus ja se laatu tulee niistä asiakkaan omien tavoitteiden täyttämisestä. Ja se on veikeää, että kun ihmiset itse valitsevat palvelujaan tai valitsevat tapojansa elää ja olla, niin se on kokonaistaloudellisesti edullisempaa ja ihmiset kokevat tulleensa kuulluksi, kokevat elävänsä omaa elämää. Vaikka se saattaa olla ulkopuolelta katsottuna, niin joskus kohtuullisen vaatimatonta. Mutta se on heidän omia valintoja. Mutta kustannusvaikuttavuuteen, siihen varmaan olisi semmoinen ihan oma seminaari, mutta mä rohkaisisin nyt kaikkia teitä miettimään sitä, että millä me saadaan kustannusvaikuttavat palvelut. Ohjaus, neuvonta ja ihmisten itsensä kuuleminen, ne on kuitenkin osoittautunut ihan kustannustehokkaiksi toimintatavoiksi.